Millä Niilo tänään kisan vie? No kyllä se nyt tämmöinen ammattitaitotaito niin tulee siitä se otetaan. Mahtavaa, annetaan Niilolle aplodit. Siinä on itsevarmuutta, se on ammattitaito. Ja Niilo otti eilen Merikarvian ensimmäisen kirjoihin. Minkälaiset fiilikset, tuliko kalanappas kiinni? Oli ihan 5/5. Se oli niinku 5/5 ja annetaan Niilolle iso käsi. Niilo pääsitte sitten seuraamaan tuossa jokirannassa. Ensimmäinen kirjoihin tuli eilen. Ja mulla on tällä hetkellä, siinä on 49 senttinen. 49 senttinen kirjo, että nyt mennään senttipelissä, että on kuullut, että tuolla on pohjimmin sanonut 4/8. Nyt mennään, ei ole isompia nyt tullut, että mennään ihan senttipelissä, että viimeissään ratkaistua sillä kierretä pierasulla sillä 6/5, mutta nyt ei ole niin isoja osunut tässä, niin paljon on tuota kirjolohta, mutta pienkokoista. Mutta ei siinä mitään, katsotaan miten käy. No niin.